tehdään tässä niin kuin, tällä videolla niin kuin nopeasti se, mitä eilen oli tunnilla tuossa. Eli tässä mulla on se, tehdään tämmöinen pohjakuva, että mä annan tälle nimen vaikka pohja 2, eli tehdään 2D-kuva. Tehdään tosi nopeasti, eli mä tallennan sen tonne SketchUp 2021 kansio, ja nyt se on sinne aina tallentuu. Piirto tapahtuu ihan vaikka nyt tällä kylätyökalulla, annetaan vaikka seinän mitta. Tuolla näkyy tuolla oikealla taas se mitta, eli muistakaa, että se on millimetreinä piirrätte. Puhutaan vaikka 4500 pitkästä seinästä. Enter hyväksyntä, niin saadaan se mitta. Toinen seinä on sitten vaikka 3000 milliä, näppäillä 3000. Tulee tämmöinen pieni kulma tänne, 500. Ja sitten tehdään vaikka toinen 500 tohon suuntaan. Ja sitten vähän pyöritetään, eli rullaedestä painetaan keskelle. Tehdään tästä vaikka nyt tämän akselin vihreän mukainen viiva, voi mennä vähän yli. Esc-näppäimellä vapautetaan ja tuolta lähtöpisteestä niin vedetään punaisen akselin suuntainen viiva, niin huomaatte, että tähän tuli nyt mökin pohjan alku. No, sitten kumityökalulla voidaan täältä pyyhkiä ylimääräiset. Eli tässä on käytännössä vaikka yksi pohjan alku, eli tämä on seinän sisämitat, mitä asunnossa vaikka olisi. Sitten meillä on täällä ominaisuuksina tämmöisiä, kun löytyy täällä push-työkalun alta löytyy tämmöinen kuin offset. Offsetilla kuljettamalla hiiren tuonne keskelle se muuttuu rasteriksi. Kerran klikkaamalla sieltä keskeltä, niin alkaa muodostua tällaista viivaa. Tässä on oleellista sitten määrittää seinän paksuus. Annetaan sille vaikka tänään vaikka 200 milliä tuohon seinäpaksuus. Enteri. Ja enterillä hyväksyttiin. Nyt huomaatte, että täällä on pintoja enemmän. Yksi pinta ja sitten on tämä seinäpinta. Käytännössä tästä voitaisiin jo lähteä niin nostaa seiniä ylös. Mutta piirretään tänään vähän tällä ihan vaan kaksulotteisesti. Sitten tänne voidaan piirtää väliseinä. Ja väliseinä yleensä mitituksellisesti, vaikka pitää huomioida, että kaikki piirretään todellisissa mitoissa, mitä tosielämässä on, niin mittanauhalla voidaan antaa tämmöinen apuviiva tänne. Eli apuviiva, klikkaamalla kerran tuohon seinäkohtaan, tulee tämmöinen apuviiva. Ja nyt se menee vihreätä akselistoa pitkin, niin sille annetaan vaikka sitten, että se on nimenomaan tuosta seinästä, mihin mä ensimmäisen kerran klikkasin, niin 1500 milliä tämmöinen pikkuinen seinä. Eli tähän olisi tarkoitus tulla viiva. Mä voin tehdä sen viivan periaatteessa tähän. Näin. Nyt mä voin taas tehdä tästä, että se on 100 millin levyinen vaikka toi, tai paksuinen toi meidän seinä. Mä otan tästä uuden viivan ja voin vetää tässä 100 milliä näppäillä sen 100. Niin tuolla oikealla näkyy täällä lenkti, on se 100 milliä. Aina kun te lähdette liikuttamaan sitä, niin se lähtee muualle. Eli oleellista on hiiren käytössä se, että kun te kerran olette klikannut, lähdette liikuttaa akselistoa vaikka tätä vihreätä pitkin. Se menee sitä pintaa pitkin. Mutta aina kun te laitatte siihen jonkun arvon, eli tässä tapauksessa 100, mikä tulee tuonne oikealle alas, niin heti kun te painatte Enteri näppäintä, niin se hyväksyy sen, että sitten se tulee tähän se viiva. Nyt teillä on tässä mahdollisuus piirtää viiva. Noin. Sitten nämä voidaan käytännössä poistaa nämä viimat joko valitsemalla Select-työkalulla täältä jo viivan, eli klikkaamalla sinne. Mä menen lähemmäksi rullahiirtä pyörittämällä, tuosta klikkaamalla painamalla vaikka Delete, tai vaihtoehto on käyttää täältä kumia. Tai sitten Ctrl-Z painamalla päästään takaisin. Täällä oikealla on Display-näyttö, niin täällä lukee Delete All Guides, eli tämä on niin sanottu kuide, niin mä painamalla tästä, niin kaikki katoaa. Tämä mittanauha täällä toimii myöskin sellaisena, se on tape measure, se toimii myöskin ihan, millä te voitte katsoa tästä klikkaamalla kerran ja menemällä tonne toisen kerran huomaatte, että sinne ilmestyy 2900 milliä, eli
tästä väliseinästä tuohon seinään on 2900 milliä. Mutta yleensäkin tämä toimii tämmöisenä, jos te klikkaatte kerran sillä, niin sitten se muodostaa tämmöisen pisteen, joka toimii kanssa apupisteenä. Mä otan nyt Ctrl-Z pois sieltä. Tosiaankin kerran klikkaamalla jotain seinäpintaa, siitä lähtevällä viemään apuviivaa, niin se muodostuu sinne, minne te sen määritätte, vaikka klikkaamalla toisen kerran. Nyt se on 761 milliä tosta seinästä, mutta sen käyttö on semmoinen tosi hyvä apuväline. Esimerkiksi tässä tapauksessa, jos mä haluan, että tässä on oviaukko, sovitaan näin, että se tulisi tohon, pikkuovi, niin apuviivalla mä voin tästä määrittää, huomatta, että se tuosta keskikohdasta nappasi kiinni, lähdetään viemään tänne vaikka tuohon 800 milliin, näppäillään 800, Enter, niin se piirsi tällaisen apuviivan, että tossa on tuo piste. Ja sitten ne voidaan piirtää tästä vaikka 2 osasta tää tämmönen, onpas vaikea. Tehtiin vähän hankalan kautta, mutta ei se mitään. Täältä lähti sitten tuolla kuvityökalulla nämä pois. Elikkä voidaan tarkistaa sitä vielä, niin se on tuolta pisteestä tonne, niin on 200 milliä. Sitten on semmoinen pikkuoven paikka. Eli käytännössä tässä voidaan piirtää nyt oven karmit, eli tähän tulossa oviaukko. Niin otetaan 4 työkalu vaikka näin täältä. Ja sitten klikataan tuolta nurkasta ja annetaan sen muodostaa tällainen, että kerran klikkaatte tosta, sitten lähtee viemään. Nyt huomaatte, että täällä oikealla taas näkyy 100 milliä ja sitten noin 69, 1,8, mutta tähän voidaan laittaa 100,50 esimerkiksi. Niin se muodostaa tähän 50 milliä leveän tai paksun kappaleen. Sama tehdään tälle toiselle puolelle. Näin. Mutta me voidaan tehdäkin se niin, että me laitetaan vain pelkästään pilkku ja 50. Niin se tekee sen aivan saman, että sitä 100 on turha sinne poistaa. Tai toistaa, koska se tekee sen automaattisesti. Nyt meillä on tässä oviaukko. Halutaan, että ovi aukeaa tohon suuntaan. Lähdetään tosta pitää kynätyökalulla. Otetaan klikki tonne nurkkaan. Vedetään joku ihan random viiva. Riittävän pitkä. Joka voisi olla nimenomaan sen, no vedetään reilu 800. Sitten otetaan täältä tämmönen piirakka, kaari, ja otetaan tästä se alkupiste, klikataan siitä kerran, toisen kerran klikataan täällä, ja kolmas onkin sitten tämä kaari, joka muodostetaan tonne. Sitten voidaan kumittaa kumityökalulla tuolta ylimääräistä pois. Nyt meillä on tässä oviaukko. Paikka niin kuin kaksulotteisesti. Kuvakulman säädöt on oleellisia sillä, että jos me halutaan piirtää tämä suoraan ylhäältä, nyt se piirtää tämän tietyssä perspektiivissä, eli rullahjärjen keskeltä painamalla rullaa, niin se maailma pyörii. Jos me halutaan se kuvakulma, niin sitten täällä pitää hakea niin sanotusti täältä oikealta valikosta tämmöinen kuin Skenes. Ja Skenessä kertoo nämä kaikki kuvakulmat. Eli tuossa skenessä on tuolla ylhäältä tuommoinen toppi näkymä. Ja sitten valitaan täältä Parallel-projektio. Niin nyt se on täysin kohtisuoraan ylhäältä. Ja annetaan sen siinä olla. Ja mä teen nyt tänne ulko-oveni. Nyt. Jo ikkunat voidaan piirtää myös tänne ulkoseinälle. Eli periaatteessa tästä seinästä on tietysti todellisessa mitossa, niin piirrätte sen mukaan, miten todellisuudessa on. Voidaan piirtää tuonne viiva 4 työkalulla valita tai tällä rectangle-työkalulla, niin tuosta vaikka klikata ja tänne taas muodostaa se karmipaksuus, laitetaan vaikka tuonne 50 millinen. Sitten voidaan ottaa täältä taas tällä niin mittatyökalulla niin tuolta reunasta vaikka tehdään tommonen, että se on ton kokoinen ikkuna-aukko tuolla ja
täältä tehdään tää sama tämmönen karmi tällä, eli 50 ja pilkku riittää tossa. Sitten sinne piirretään viiva tonne täältä niin kuvaamaan, että siinä on ikkunalasi. Sitten voidaan hävittää täältä nämä apuviivat taas. Nyt tää on tämän näköinen maailma. Rullahiirellä kun pyöritellään, niin tää on suoraan kaksiulotteisesti tuolla, koska täällä on tuo toppinäkyvä ja parallel-projektio tuolla. Mutta jos me halutaan tässä nyt muuttaa tyyliä, niin tyylit löytyy sitten täällä Styles-kansiosta. Niin täältä löytyy Default Styles, eli tämmöiset määritetyt stylit, niin täältä sitten voidaan ottaa Hidden Line, niin se muuttaa teoksen mustavalkoiseksi. Nyt se alkaa näyttää siltä niin kuin hyvältä. Käytännössä näitä voidaan myöskin editoida tuolta, eli Edit Style, eli jokaista tyyliä voidaan muokata. Jos muokkaan täällä vaikka näitä viivoja, niin täällä on erilaisia viivapaksuuksista, ja näitä voitte vaan ihan kokeilla testata. Ja sitten kokeillaan Profiles, mitä se tekee, niin sinne voidaan määrittää paksuuksia, ne tulee sinne reaaliaikaisesti, mikäs toi on. Mä en itekään näistä aina ole selville. Syvyys. Mutta periaatteessa tässä saadaan vähän tämmöistä tyyliä tähän aikaiseksi. Voidaan vaihtaa väri. Jos ahistaa tuo musta, niin se on punainen. Pidetään se mustana tai harmaana. Tätä voidaan tyylitellä täällä. Nyt se on vähän tuommoinen smoothi. Ja sitten done. Näin. Nyt se hidden line, mikä täällä on, niin voidaan käydä katsomassa tuolla kotivalikosta. Niin täällä on tämä meidän muokattu hidden line nimenomaan tässä. Mutta sitten, jos mä menen täällä näihin tyyleihin muuten, katsotaan vielä. Niin täältä etsimällä, täällä on default-tyyleissä, niin mä voin klikata sen tämän alkuperäisen. Ja sitten huomataan, että täällä kotivalikossa on nyt 3. Ja tänne tuli tämä alkuperäinen. Täällä voit katsoa, mikä näistä on parempi. Onko tämä se paremmin muokattu vai toi toinen? Tai sitten tämä, missä alun perin piirrettiin. Tämän tyylin idea on sitten tehdä tästä hyvä näköinen kuva. Tämä voitaisiin tässä niin kuin laittaa vaikka mittaviivat tästä, eli tuolta mittayksikköpaikasta dimensions voitaisiin laittaa tänne tiettyjä mittoja. Eli dimensions voitaisiin katsoa täältä sisämittoja, vaikka tosta ton mökin kerran klikkaamalla tuolta, niin huomataan, että tämä on 1500 toi. Ja tämä huoneen koko on 2900. Ja klikkaamalla tuolta kerran tonne, niin saadaan huomattu, että 3000. Ja käytännössä toi on 500. Otetaan toikin tosta tonne ylös. Tää vähän sotkee, tää puuroutuu, mutta näitä voi säätää muualla sitten. Sen jälkeen, kun tämmönen on tehty, niin käytännössä tästä voidaan laskea yhteen 3000 plus 500, niin se on 3500. Voitaisiin tohonkin laittaa toi seinän paksuus. Tai sitten otetaan tonne yksi vielä mitta, niin saadaan oikein sotkettua tää tänne näin. Niin 4500 koko mökin pituus sisämittainen, mikä alun perin piirrettiin. Nyt me voitaisiin viedä tää printtaukseen, eli tuolta alkuvalikosta, niin täällä on print. Niin tää meidän työ tuli tänne. Täällä voidaan ottaa, tonne tuli vaan hölmösti toi viiva. Akselisto näkyy tuolla. Mites se menikään? Saatiinko sitä pois? No, joka tapauksessa. Täällä voidaan sitten printata PDF-ksi se työ. Suoraan kohtisuorana tuolta. Semmonen se on. Ja teidänkin tarkoitus on tehdä tällainen nyt sitten. Print PDF. Kiitos.